Vilille tuli lahja. Siellä oli pingviini. No, mitäs leikitään, pingviini? Sanoi Vili, mutta pingviini ei sanonut mitään. Etkö sinä osaa puhua? Mutta pingviini ei sanonut vieläkään. Jos minä tanssin ja laulan, niin puhutko sinä sitten minulle? Mutta pingviini ei sanonut mitään. Miksi sinä puhui jo? Minä rupean kohta suuttumaan. Minä lähetän sinut raketilla kuuhun. Kolme, 2, 1, tyy! Pingviini palasi maahan, mutta taas ei sanonut mitään. Minä syötän kuule kohta sinut leijonalle, jos et rupea puhumaan. Mutta pingviini ei sanonut mitään. Leijona ei halunnut syödä pingviiniä. Sanoi jotain, sanoi Vili. Sitten pingviini lähti. Leijona suuttui.